Juuso Kaijomaa keskushyökkää. Monipuolisuus. No niitä on paljon, mutta esimerkiksi viime kausi oli aika hieno. Alta vastaan joukkueelle Joensuussa, niin bronssimitalilla. No, aika monta palikkaa osuu kohdalle tässä, että siviilipuolen asiat oli muutenkin tulossa tänne päin. Tuli hyvä mahdollisuus tässä sitten samalla tähän näin. Loistava paikka sitä kautta. No, paljon voittoja, paljon tietysti hauskoja hetkiä joukkoon kanssa. No, tasaisesti kaikilla ja semmoista niinku oman pään varmuutta aina paremmaksi ja hyökkäspään tehokkuutta vaara paremmaksi. No, ehkä se enemmän tossa siviilipuolella sitä vertailua tapahtuu, ainakin mitä itse kuulin. Mulla. Kaiken näköistä mukavaa. Tutustu pääkaupunkiseudun hienoon tarjontaan ja laittaa ruokaa sun muuta. No, Piispasen makeilla on niin huonot jutut, että ne on hyviä. Haluaisi olla niin iso ja komea kuin Juha Tarkkanen. Kaikki kattoo pelejä. Täällä on paljon tilaa hallissa, niin koitetaan joskus tupa täyteen.